uskalla tulla esiin. Täällä mä menen vittu. Tuolla se vittu juoksee niinku joku vittu pallo. Sieltä. Klipattu. Mitä vittua? Ei nyt Järvinenkin katsojat, kuunnelkaa tää. Ai. Se kontrollista menee shiftistä vittu kyykkyyn. Oi. Mä halusinkin boxfight. Kato tää. Vittu Nykeni ei pärjää OGlle. Kato tätä. Juhuu. Niin. Ei vittu Nykeni. Oho. Suusu. Nykeni ei pärjää OGlle. Kattokaa tätä. Suusu. Kattokaa tätä. No vittu. Vittu Nykeni ei pärjää OGlle. Nykeni jää OGlle. All bark no bite. All bark no bite. Niin. All bark no bite. Menettänyt järkensä. No joo, mä huomasin vittu. Hyvä kun sä sanoit. Boom, sieltä. Terve YouTube. No. Ei vittu! Ai. Nykeni. Fuck out here. Isä ja karkas. All bark no talk. Isä ja karkas. Isä ja karkas. Mä menin. Ai. Kaveri. Niin. Voi vittu. Nykeni pärjää OGlle. Ho. Minus 100 cracked. 100 cracked. Oho. 100. Äijä koittaa jotain. 100. Tää on vähän kuin Mike Tyson vs Jake Paul. Niin. Jäi klipattu. Joo. Jakakaa tää kavereille ja kommentoikais metsämaisikaan paska homma. Okei, tilanne 3-3. Oliko? Niinku näette taululta. Niin. Mä en oo lämmittänyt vielä. Niin, ei jättää full box. Oho, mä en oo Ai. Äijä holle. Ei, äijä pelaa siegeen. Äläpä nyt viitti tommosta. Ei vittu. No niin. Toi tuli tuu tänne. Jutkusauna. Ei toi tuli oo täällä. Ei sä päästä Mitä helvettiä? Vitu, ei olla koodit päällä. Niin. Mitä vittua? Hei. Ei vittu! Äijä pääs mun seinästä läpi. Täällä nyt. Mitä? Astu ulos. It's just a prank, bro. The prank. Tää. Tuu ulos vaan. Ai, OG win. Miinus 60. Oh. Ai. No, laitetaan brain No, me voidaan mennä sun kotikentälle, jos sä haluat. Tässä tosiaan tää tilanne 9-4. Nykeni pärjää OGlle.
Kun tää häiritsee tää maski mua vittu. Se on tää idea. Tää häiritsee mua vittu. Ei. Niin oota. En mä oota vittu. Noniin, sieltä ensimmäinen. Koitapa nyt päästää mut sinne holleille. Sieltä kipattuu. Mä en näe sun tätä maskin takaa sua. Mihin sä juokset? Mihin sä juokset? Mihin sä juokset? Mihin sä juokset? Mihin sä... Opassa. Never in my 9 lives. Ai. Metsmaasika. All bark no. Eiku. All bark no bite. Boom! Sieltä botti tulee. Joo, kiitos YouTube. Nykeni pärjää ongelmia.